Oikein loistavaa päivää kaikille. Mä oon 011 ja me pelataan tänään Max Gamerin kanssa Minecraft Survival Games sooloa. Joo, me pelataan täällä. Joo. Tää peli alkaa. Jes, mä sain... Missä sä oot? Täällä. Oi! Oi! Oi mitä armoria! Ui mitä armori mä sain. En laita vielä ainakaan. Mä laitan. Mä sain tonne... No mä sain... Ei vitsi mä kuolen. Ei osetta vieläkään. Seuraavaa. Mä sain... Ose. Yes! Mä sain... Yes! Mitä? GG. Mulla on golden chestplate ja iron kypärä ja puukirves. No tää ase on aika huono, mutta Mulla on aika hyvä kamo. koko on mulki aika hyvä. No rauta toi Ei kirves. tossa on joku tyyppi. Rautakirves. Häh? Kuole. Mä tapoin tyypin. Sillä oli valluu. Ois hakannut sillä. Mä en halua mennä tää HP:ta. Ei tossa on chesti. Okei, armoria ja ruokaa. Ai niin, mutta eihän mä tarvittaa. Koska mullahan on... Täällä vaan löytää chestejä. Yes. Ui mä tapoin ton tyypän. Tavoit se jonkun vai? Joo, se pisti TNT, se kuoli omaan TNT. Lolla. Oh! Oh my god, kivimiekko! Älä Älä huuda. Tää oli niin OP chesti. Niin OP chesti. Nyt Kirves väittää. mulla on ihan sika OP kamaa. Yes. Yes! Mulla on full goldit paitsi iron kypärä. Ei vitsi. Hei tuolla on vielä chesti. Ei vitsi. Ja sieltäkin tulee golden chest. Hei onks tässä? Mulla on ruo. Ei vitsi oikeesti. Mulla on jouskarikin. Ai niin mulla onkin. HP. OP. Ei toskin on chest. Mä voisin vaan mennä tappaa jonkun tyypin. Mulla on niin OP-kamaa. Tai ei mun OP:ta oo, mut ihan sika hyvä. Niin. Oho. Mä voisin käydä kattoo jonkun tyypin täällä. Voidaan se käydä siellä apteekissa ja sitten tulla. Niin, no se voi olla leikkiä. Oo, täällä on joku nopotyyppä. Missä sä Makke oot? Ja, tää on häkkeri muuten. Eikö Älä- mitä? Mutta mut, No kun tää mä on, kuolin. toi on otettu apa. Toi Ei, tuolla oli ruokaa. Mä Ei voisin ollut ottaa toi vähän tappunut tätä puumiakalla toi yksi tyyppi. Ei sillä ei ollut melkein Mitä kamaa sulla oli? Airon kengät ja sitten... Eikö Airon housut ja sitten... Kyllä toi kultainen chestplate ja... Onko Sitten no loput ei niin. aika hyvää? Mulla on... Hei! Ai niin, tänne tulee superdroppi. Sen pitää tulla... Hei, tossa on joku tyyppi. Tämä kyllä rektaan ihan etsillä. Ei tämmönen TNT kuule auta. Ei! Mä hävisin. Miten mä pystyn hävitä tollaselle? Oliko siellä puumiakka? Mä katon. Kuka mut tappoi? Oliko se... Se oli Katte PvP! Ketä se on? Se on yksi Sartun kaveri! Ok. Ei mä lähdin pois täältä. Hei, varppaa muhun. Varppaa muhun nyt. Sieltä kautta F:stä. Nopeesti. Tänne mahtuu enää yksi pelaaja.
Makke nopeesti. Nyt tänne ei enää mahu. No joo, tää video taisi olla tässä. Nähtiin katte PvPtä ja kaikkea sellaista. Saatiin pari tappoa tai yksi tappo, en muista. Ja se olis. Moikka moi!